No niin, eli aletaanpa askartelemaan tuo etupalakki oikeesti tän korin kiinni, kun se on vatsa pellisä hepaattuna kiinni, niin tästä laitetaan putki tuohon runkopalakkiin. Se varmasti auttaa siihen asiaan, että se pysyy siitä kohti paikallaan. Sitten tätä eestä on vähän leikattu että tuo palakki on passannut paikalle, niin tehdään siihen jonkunlainen putkipeltiratkaisu ja hitsataan sitten tuokin sauma tietenkin yljästi tuossa kiinni. Tämähän nyt ei tuu pulteellakin, tuo palakki saa olla hitsattuna tässä vehkeessä. Ja sitten tuetaan tuo reaktiotangon paikka. Ja silleen ruvetaan tekemään palasia. No niin, siinä olisi takapäin menevä tukihepiisää. Se pitäisi kyllä olla ihan pätevä, kun se menee tuohon runkopalakkiin suoraan. Niin varmasti tuki aika kovasti. No olisin tuo saanut pultillakin tuosta kiinni, mutta ei nyt laiteta sitä pultilla kiinni. Varmasti tulee tuosta ihan hyvää tuosta takatuesta. No, sitten tehdään tuohon seuraavaksi tuki. Piti tulla oikein ulkona käymään kahtoon, kun on tommonen taivasilmiö. Ja ihan kuukio pihalla aika valosaakin. Näkee tosi hyvin. Ja ensimmäiset revohkat, mitä nyt tuli oikein käytyä ulkona kahtoon, on autosta nähnyt, mutta ajatella makia. Tähti taivas, kyllä tässä kelepaisi vaikka makoilla ja ottaa kuuvaloa nahkaa. Mut semmoista paskaa siitä tulee. Onneksi ne ei oo mitään autonäyttelyitä nuo jokkiskisat, mutta siinä ne on. Tuosta on tuki tuohon runkopalakkiin ja tuolta menee tuki runkopalakkiin, niin uskoisin, että ne taitaa pysyä siinä ainakin vähintäänkin yhden kisa. Toivottavasti monta. Mut joo, se on semmonen. Muistaa aina, että se on vain jokkisauto. Pitihän sinne meikäläisenkin ottaa tämmönen Tupestarpa alakulähteelle moottorimalli. Näillähän ne kato kovimmat jokkistupettajat näitä vaan ruuvailee. Niin mäkin otin yhden tämmösen työmaa tästä, tai työn alle niin sanotusti. Siinä oli hieno jakaajakin, tuossa tämähän on rikki mennyt moottori, niin avataan se ja katsotaan mitä se on syönyt sen verran, että kansi on tuolla toisessa paikassa. Siitä 4 venttiiliä menee vaihtoon siihen kanteen. Siihen löytyikin vaihtoventtiilejä Putaan Villeltä, niin saa halavalla mintti ja tuo hieno jakajatelinen jää tästä pois. Laitetaan tähän muotisytkä, niin kuin kaikki muukin laittaa. Otetaan nyt, että nuo öljyt valuu pois ja ruvetaan sitten ruuvaa sitä. No joo, ruvetaan pari pääsyä tästä öljypohjaa pois.
Joo, vähän kömpelön näköistä oli tuo. Ei oo niitä avaimia tullut tänne tallelle tuotua vielä. Vähän tuolla on jotakin roskan tynkääkin näkyy olevan tuolla, mutta koitetaan ottaa tuo iso pohja pois. Mitä sieltä löytyy, että kun tää ihan tosi rikki voi vähän vaan rikki. Joo. Eipä ollut sopivan kokoista avainta. Tää lähtee hakee. Mutta niin, jatketaan. No siitä lähti nyt tuo tukirunko pois, niin tämä on omin pikkukätöisiin jo vähän sekaantunut tähän moottoriin, niin mä oon jättänyt täältä ne tasapainoakselit pois ja sit tulupannut nuo öljykanaa, vaikka kuitenkin halusin jättää tuon tonne tukeen lohkoa. Ja sitten, niin, no mä ajattelin, että se on hyvä olla siellä. Ja mikseipä oiskin. Tähän onkin helppo laittaa se ikkinitunen kontuo pyörätys ja valaaminen. Taisi olla anturikin lohkosa valaamiksi paikalla. Mutta joo, rääpästäänpä sieltä männät ja veivittimet pois vielä ja katsotaan vähän se. No joo, otetaanpa nuo männät vielä tästä pois, niin nähdään nuo kiertokonelaakereiden kunnot ja männät tietenkin nähdään, mutta nehän on menossa vaihtoon. Siinä on veivillaakerit ihan uuden veroset. Ei aiheuta toimenpiteitä. Mäntä vaan on vähän rikki. Siinäkin on nelospytysä ihan priiman näköistä laakeria. Ei tarvi vaihella niitä. Ja siellä on ihan tosi hajallaan mäntä. Nämä on liukkaita osia, kun ne vähän hyppää täältä ulos ihan itsestä.
kolmosessa on laakeripriimaa, ei tarvitse tehdä niin mitään. Kappas, siinä olisi E ja mäntä. Hyvät laakerit siinäkin. Mutta mäntä on tosi rikki. Tämä onkin siitä, mistä oli ne venttiilejäkin ajallaan. Siellä on sattunut vähän häppeninkiä. Mut joo, periaatteessa tää nyt ei ihmeitä tulossa Hondan männät tähän vaihtuu ja no kampiakselian pyörii niin hyvin, että kato ylipumppukin toimi. Ei tekis mieli edes irrottaa sitä, mutta täytyy käyttää se pois, kun pitää tuo lohko hoonata, kun tää on tosiaan seissy tää moottori, niin siinä on tullut pikkusen pintaruostetta, niin pukata hoonilla ja Hondan mäntä, niin sitten kai siitä tulee ihan jonkunlainen. Ja tosiaan, no tuolle moottorillahan kävi niin, tein tuo yhdelle tutulle, se oli aivan hyvä Stake 1 portatulla kannella ja hydraulinokilla. No ne jääkin semmoseksi siihen nyt. Mut vaihdetaan paremmat männät. Mutta toellinen syyhän tuolle moottorin hajoamiselle on autosäätäjän, eli itse, minä. Niin kävi semmonen hassu juttu, kun siinä oli 40 Dellortot, pelas penkissä tosi hyvin. Mut olisi pitänyt saada vähän pitempi veto ehkä aikaan. Niin siinä kävi niin, että kaasarista loppui aina välissä bensa siellä rajalla ja sen takia veilyn laihalle ja sitten tullut jotakin pieniä käyntihäiriöitä aina välissä ja sitten kuumentanut moottoria hulluna, niin siinäpä on jälki, mitä se sitten tekee tommoselle vehkeelle. Elikkä männät on mennyt reunista rikki lämmön ja bensan puutteen takia. No nyt siitä vaihtuu 4-5 kaasarikki samalla ja saajaa sitten se rokkaan. Vaikka vielä mä sitä sillä Kemorallakin silloin korjata testipäivänä tai vaihoinkin sinne isommat neuvolaventtiilit, mutta se oli jo siinä kohtaa myöhäistä, kun oli jo yksi pytty vähän niin pois pelistä. Niin. Semmosta. Mutta joo, tuo on semmonen välikiirehomma. Toivottavasti sitäkin kiinnostaa seurata tuommoisen moottorin tekua, kun näkyy, että ainakin niitä muilla seurataan, niin näytetään nyt siitä sitten samalla kanssa tässä jotain. Ja Polostahan nyt tulee varmaan joka videolle jotakin. Se nyt on pääpaineinen projekti, mutta niin. Mutta ei siinä. Mukava kun kattelit videon ja ei muuta kuin kohti seuraavaa videota. Moro!